se vaan pitää tuosta täytteet tuota, jotta pääsee tuonne. Ja sitten kun saa tulla veille uuden uran, niin sittenhän se tämä kuivaa siinä. No kive ja tuota juurikasta auki. No vaan jännästi, no se ves löytää ne reittisä, kun se halluu mistä männä. Tuotakin aika paljon sitä vettä tullut. No isolta alalta tullut on tuolla ojalla, se ojassa se ves. Niin se on tota se ves löytää sen reittisen ja sillä sikuu. No kivehän sitä on. Leveämmän kauan laitan tuohon, jotta hyvänni helvetissä. On perkele se könyvää sinä. Vuotakko jo öljyvää kelettua? Näitä jo öljyvää valua. Mistä se sitä valuu? No mänehän nyt. Oisit nyt mennä minun miehiksi. Se valuu jo öljyvää sieltä perkeleesti. No mänehän nyt. Mänehän nyt. Mikä se nyt öljyn valuumaan sieltä? En mene minä minne. Tietysti se tuosta pyörittäjästä. Totta kai nyt pitää öljyvää valua. Mitä nyt öljyvää valua perkele? Tuonne sanotaan, ei sitä valu. Useammalla tullu öljy. No se loppu tämä homma siihen. Perkele! Mänen nyt sinne, mänen. Mistä vitusta se sitä vallaa, perkele? Vielä jää just pahimmoille. Totta kai se pitää nyt jäädä, kun tuota just ois saamassa tuon. Nytpä minä. Nyt siinä. Käy vaikka. Taisi loppua se homma siin. Mistä pituusta se avaimia kyllä ei on mukaan. Ne loppu siihen se homma, perke. Ei siitä et pääse elää, hyvä immeni, siitä et pääse. Ne loppu siihen se on. Mistä vituutta se vuotaa, saatana? Nyt kyllä tuo on kyllä öljy ja paskaan, persettä myöten paska. Mistä se vuotaa, saatana oikein? Se näistä letkusta tulee. Tuosta liittimestä ei tule, vai tuuakko?
No voi persereikä. Mitä avaimia ei oo mukaan. Voi vittu, voi vittu. Mistä helvetistä se tuli? Joku näistä letkusta. Pillun karvan romu. Mistähän se tuu? Onko se näistä joku? Tieltä se tulloo täältä. Onko se? Vai mitä avaimia ei oo mukana? Ei pysty kokeilla kiristeen noita. Se on lähettävä käydä avaimia saatan. No voi vittu! Onko se joku noista liittimistä? Vai joku näistä letkusta? Tuolta se tulloo joka tapauksessa. Keste on? Tässä on tuon. Ei oo tuoltakaan, ei. Kaikki on kiinni. Mutta öljy vaan rupais kusee. No voihan mun perri. No on kyllä öljy vähän tuu. Minäpä ruppain nyt kuseemaan, kun sait pahimpaan kohti piäsit, niin minäpä ruppain kuseemaan, perkele. No voi hyvä vittu. Ei se tätä liittimistäkään ei oo tule. Mistähän se kussoo sitä nyt? Liittimin olisi märkä, jos se sieltä tuli. Kun ei tule sieltäkään. Mistä helvetistä sen sitä kussuu? Eikä tielläkään ei ole. Tuoltakaan ei tule. Eikä tiellä on nuo liittimet, on kaikki on kuivat. Onko se joku letkuhalena saatana sieltä? Mistähän se sitä oikein ruilla? Se on mitta selvee, saatana. Osaisitpas nyt pahimpaan kohti tehdä tuohon. Mutta enpäs nyt tiedä, vaikka olisit edes vähän aikaa oltan, että olis anna tuo. Mutta enpä minä nyt anna sitä. Ei tehdä sitä ensinkin. Mistä vitusta se vuotaa nyt? Mistä se tulloo tuo öin? Onko se tuo liitin kuiten? Ei, kyllä se on joku letkun saada. Joo, se tähän ruikki. Joo. Se on selvä. Siihen loppui se homma ainakin. Se tuosta tullut tuo letkua hajoo. Se oli sitä myöten selvä sen kanssa. Sitä myöten selvä. Tuo pitää tuo, jotta nyt edes tuo ves lähtisi tuosta pois. Osaisitpas hyvään kohti kyllä tehdä nyt. Niinpä tietysti on. Niin.
jakso se perkele tehdä kyllä, vittu. Et nyt ois tehnä tuona. Kylläpä minä nyt tein sen. Kerran rupesin, niin kylläpä minä sen tein. Kiviä saatanasti sinne. Oisin tuohon sanottu ojaa. Ei sua. Ei, kuule, älä luule, että sä oot ojoo. Et varmasti. Sua oi. No kylläpä osaa tehdä vittu hyvän kohdan. Se on kyllä. Ne osoo kyllä, jos pitää, niin kyllä, kyllä varmasti osataan myö muuten tehdä semmonen homma, jotta et varmasti. Lähtöön mä näen. Perkele! Perkelesti vittu. Jäpsien paskoon, jäpsen päin. Se päin lähtöön menemään tuo veis. No sinne se män. Löyti uuden uransa sinne. No voihan persekarvat sanoa minä näin. Meidän värkki. Kuvaa sille saatana. Palaan perkele. Minä en tule siltä millä. En tule minä.
paska sinne. No se on sillä sipuli tältä. Tältä päivältä tämä homma, perkele. Paska rakkalla. Ei kunnon vehkitä, perkele. No ei voi, eipä sillä voi. No sillä ei voi nyt. Ai jos sillä sipuli se, perkele.